Kiitoksia kutsusta ja terve kaikille läsnäolijoille ja etäosallistujille. Minä olen Karhulan Ville tuosta Lohtajalta. Tulin sitten kertomaan, että mitenkä tuo sukupolvenvaihdoshomma meidän tilalla meni. Siitä alkaa vain tulla vähän jo vuosia, että nuorellakin yrittäjällä alkaa ohimo nousta. Että tämä kohta vaihtaa esitelmöjä. No niin, eli mikäs meillä oli lähtötilanne silloin? 2012 tulin takaisin Lohtajalle, kun sain opinnot läjähän, ja siinä sitten taidettiin pitää heti ensimmäinen suunnittelupalaveri jopa samana vuonna. Taisin ensimmäisen kesän olla siinä tilalla töissä ja vähän haistella tilannetta. Ja sen ensimmäisen suunnittelupalaverin jälkeen päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun, että ei hätäillä sen lutun takia. Siinä oli tulossa niitä ikärajamuutoksia niin kuin luopujille, ja vielä vanhalla väellä siinä vaiheessa virtaa riitti, niin tehtiin tämmöinen ratkaisu, että mä käyn vähän muualla töissä ja siinä samalla sitten työskentelen tilalla vähän niin kuin apukäsinä, että saa ihan pientä helpotusta kuitenkin vanhalle väelle, ja pikkusen ruvettiin ajahan sitten nuorta miestä sisälle tilaan kuvioihin. Sitten siinä meni se 3 vuotta. 14 vuonna tehtiin vähän vasikkalaa ja purettiin vanhaa parsinavettaa pihaton kyljestä ja pientä kehitystoimintaa niin kuin tilan puolella joka vuosi. Jotenkin nyt kun sä muistelee sitä aikaa, niin tavallaan se oli vähän, että joka vuosi jotain tiettyä osa-aluetta koitti ottaa niin kuin enempi haltuun, että kukaanhan ei pysty niin kuin kerralla omaksua kaikkia, niin kuin, tai en minä ainakaan. Sieltä täältä ruokintaa peltopuolelle. Ja se on tuo nurmenviljely hankalaa ja peltoviljely, kun sitä saa niin kuin kerran vuodessa harjoitella, niin siinä ei tule niitä toistoja liikaa. Niin hyvät muistiinpanot ja muuta, mitä on tehnyt, niin sitten aina tietää ainakin, että mitä ei pidä tehdä. Mutta tosiaan siinä sitten muiden töiden ohella tilalla hommissa, ja sitten 2015 aloitettiin suunnittelemaan SPV:tä maatalousyhtymäksi, ja 4.1.2016 tuli sitten maatalousyhtymä Karhula, jossa oltiin minä ja mun vanhemmat osakkaina. Ekassa vaiheessa mä ostin 1/2 tilasta ja tuli se määräävä asema, ja tuosta Ullan puheenvuorosta tuttuja juttuja, yhtymäsopimuksia ja muita, mitä silloin laiteltiin. Ja muistaakseni yhtymäsopimukseen kirjattiin silloin vähän semmoisia pelisääntöjäkin siinä samalla, mitenkä nostetaan palakkoja ja mitenkä jaetaan, että kuitenkin vanha väki asuu vielä tilalla ja sähkölaskut ja muut pyöri sitä kautta, ja tai niin kuin tilan kassan kautta, ja olihan siinä harjoittelua kaikilla osapuolilla, kun vanhan parin mukana oli sitten nuori jatkaja, ja paljon semmoista harjoittelua ja yhteensovittamista. Siinä oli monta eri kuviota, että jätetäänkö taloja pois, mutta sitten päädyttiin siihen, että meillä on kaksi asuinrakennusta siinä tilayhteydessä, ja ne jätettiin kauppaan, ja päädyttiin siihen, että sitten seuraavassa vaiheessa niin me myyhän kylältä meidän oma asunto, ja luopujat sitten joko rakentaa tai ostaa eläkekämpän jostain, että se tavallaan tehtiin se päätös jo siinä vaiheessa, vähän niin kuin suuntaviivat, että miten mennään sitten siihen kakkosvaiheeseen. Tässä vaiheessahan se oli niin kuin enemmän niin kuin työstettiin sitä kaikkia niitä yksityiskohtia, ja Heikki oli apuna sitten täällä niin kuin paperipuolella suunnittelussa ja toteutuksessa, ja sitten ihan porukalla päädyttiin siihen, että ei välttämättä niin
hyviä keskusteluita saatu käyntiin siinä niin kuin arjen tuoksinnassa, kun työnnetään hiehua lypsyasemalle tai muuta, niin ihan käytiin sitten niin kuin ulkopuolisen keskusteluttajan kanssa näitä läpi ja sitä tunnepuolta erityisesti, että miltä se nyt tuntuu ja mitenkä se tästä lähtisi. Niin kuin, ja ehkä vähän sitä tavallaan käytännönkin toteutusta tuli sitten jumpattua. Nythän taitaa MTK:lla olla hyvä hanke meneillä, jonka alla pystyy varmasti tätä tunnepuoltakin käymään sitten läpi. Mikä oli varmasti niin kuin tärkeä se osansa, että se kuitenkin siinä saatiin monta semmoista asiaa vähän puhuttua läpi, mikä ehkä olisi muuten voinut jäädä painahan sinne taustalle. Näin pyöräytettiin sitten niin kuin yhtymä käyntiin. Ihan mukavaa aikaa. Ja minkä takia se meni yhtymän kautta, niin vähän kevennettiin entisestään luopujien työtaakkaa. Jäin siinä vaiheessa niin kuin pois muista töistä. Ja sitten vähän sitä, tietyt askelmerkit oli sille asuntokuviolle, mutta näin saatiin sitten vähän sitä mietintäaikaa siihenkin puolelle. Se oli kuitenkin kohtuu pehmeä muutos kaikille, kun siinä nyt olin ollut jo mukana tilantöissä ja ottanut niitä osa-alueita haltuun, niin ei siinä nyt suuria kuitenkaan niin kuin käytännön elämänsä muuttunut. Totta kai työmäärä lisääntyi itsellä siellä tilan puolella sitten huomattavasti, mutta ehkä tämäkin aika sitten opetti meitä niin kuin enempi keskustelemaan asioista, että ehkä vähän semmoista harjoittelua sekin vaatii, että tavallaan, ja onhan se niin kuin, jos siinä ollaan totuttu parina tekehen töitä, niin ei välttämättä niin paljon, on ollut aina ne omat leiviskät ja hoidettu niitä, ja eikä ole välttämättä ollut tarvettakaan jakaa sitä tietoa, mutta et nyt kun siinä on kolmen tekijän, niin se vaatii sitä tiedonjakoa enempi ja tavallaan ylöskirjaamista ja tämmöistä seurantaa, että silloin aloitettiin käyttää navetalla enempi niin kuin valkotauluja ja muita, ja nyt kun sitten on pyörinyt eri määrä osa-aikaisia lypsäjiä tai muita siinä, niin ne on ollut kyllä hyvä, että ne on siinä vaiheessa harjoiteltu vähän semmoinen tiedonjako, että se siirtyy sitten, kun sillä ei aina kaikki sama porukka ole esimerkiksi lypsyllä tai navetalla, niin pysyy se homma niin kuin tietyissä standardeissa. Verotuksestahan siinä on etuja, meitä oli jakajia, niin pystyttiin vähän poistoja pienentää ja nettovarallisuutta kasvattaa, että sitten kun tehdään lopullinen kauppa, niin siellä on mukavasti pottia sitten pohjalla, niin päästään semmoiseen mukavahan veroasteeseen jatkossa. Ja nuori isäntä ei ole vielä tainnut ainakaan kaikkia hassata, että ehkä jopa vähän kasvatettu vielä. No mitä sitten miinuksia? No en mä tiedä, uusi versus vanha, se nyt voisi olla varmaan molemmilla puolilla, mutta että välillä käydään kovia keskusteluita ja välillä sitten vähän pehmeämpiä, että sehän varmasti kuuluu siihen asiaan, että uudet ja vanhat tavat törmää ja sitten toivottavasti se uusi jossain vaiheessa voittaa, että kun huomataan, että tuloksia syntyy. Näinhän se menee niin kuin optimitilanteessa. En kuitenkaan niin kuin nämä kaksi seuraavaa miinusta, että ei saa olla pysyvä olotila ja harkinta-aika venyttää päätöksentekoa. Se tavallaan sitten menee niin kuin se, kun yhtymä perustetaan, niin sille on hyvä tietää se lopetuspäiväkin, että se on vain semmoinen niin kuin siirtymävaihe siinä. Tavallaan siinä se maatilahan menee omaa elämää ja siellä vain sitten johtavat pellet vaihtuu, että yrittänyt nähdä sen tavallaan, että se on vain niin kuin hetken mulla ohjaksissa ja sitten se taas jatkuu ja että
pelattaisiin aina sen maatilan kassahan ja maatilan puolesta niitä juttuja, että no ehkä palataan siihen vielä noissa seuraavissa dioissa, mutta vähän se ajatus taustalla, että ei tosiaan niinkö, ja ehkä se tavallaan se uuden ja vanhan sukupolven välinen yhteistyö, se on varmasti tosi hedelmällistä ja tämmöistä, mutta että sitten sillekin on niinkö oma aikansa, että päästään jatkaan siitä eteenpäin. Sitten se tämä harkinta-aika venyttää päätöksentekoa, niin varmaan sitten aika loppumetreillä niitä asumiskuviopäätöksiä siinä sitten tuli kuitenkin tehtyä niin vanhan väen kanssa, että mitenkä lähdetään, että se oli ehkä semmoinen niin vellova tilanne, että ostaako he nyt mistä ja rakentaako he nyt mihin ja mitäs tuolle tehdään ja tällä lailla. Sitten SPV:n kakkososa 2019 lopullinen ja luopujat meni osittain varhennetulle eläkkeelle. Tuolla ovella saatiin nyt sitten joustua tähän tulevaan ja jos virtaa riittää ja työmotivaatiota, niin saavat palkkahan eteen sitten töitä vielä tehdä ja kartuttaa eläkettä. Vanhamäki rakensi sitten siihen meidän perälle eläkekämpän ja saatiin ne alta pois, niin me ruvettiin sitten remontoimahan sitä tilan päärakennusta. Ja nyt on 1,5 vuotta asuttu sitten siellä siinä tilan yhteydessä, että omaa elämäähän se muutti melkoisesti, että nyt on navetta vieressä ja ennen se oli kuitenkin pari kilsaa siitä kylältä, niin siellä piti lähteä. Sinne toisaalta pääsi niin kuin omasta kojista sitten vähän nakkipiiloon, että mulla nyt menee tässä navetalla vielä, niin mä en pääse siivousta tekemään. Mutta tavallaan se oli niin kuin selvää, että oli selvästi sitten kun oli, niin oli töissä ja sitten oli selvästi kotona kun lähti kotia. Että nythän se on siinä koko aika vieressä, mutta hyviä puolia siitäkin löytyy. Ja myyvät talon keskikylältä. No, tämän vuoden toinen päivä, toinen ensimmäistä 22 myytiin meidän talo, että olikohan kaiken kaikkiaan yhtymän aikana pari vuotta peräti myynnissä. Tavallaan myytiin sitä koko ajan, kun asuttiin, että josko sitä ostaja löytyisi. Ja sitten kun luopujilla tuli muuton paikka ja että meidän pitää ruveta remontoimahan, niin siinä vaiheessa ehkä vähän hiipi jo epäusko, että näinköhän käy, että milloinka saadaan talo milloin myytyä. Mutta sitten löytyi tosi hyvät vuokralaiset, kun muutettiin itse sinne päärakennukseen. Ja taisi olla 1,5 vuotta, kun se oli vuokralla. Ja suoraan kun vuokralaiset lähti, niin seuraavana päivänä tuli uudet asukkaat. Että niin se vain homma järjestyy. Että en tiedä, kun ei vihtisi koronaa hirveästi kiitellä mistään, mutta liekö se saanut tämmöisen ostoryntäyksen ainakin tuossa meidän lohtajalla aikaiseksi, että omakotitalot menee hyvin, hyvin kaupaksi tällä hetkellä. No missä se ollaan nyt? Siinä on meidän Elias lykäilemässä apetta nuorempaa polovia. Siellä näkyy taustalla vähän, silloin yhtymäaikana 17 tehtiin vähän laajennusta rehulato eristettiin ja lyötiin sinne parikymmentä lypsypaikkaa lisää. Ja nyt on tosiaan siitä 17 vuodesta lypselty sitä 68-69 taitaa olla varsipaikkoja, umpipaikat mukaan lukien. Ja niin, tuosta piti mainita, että siinähän on kuitenkin koko ajan yhtymäaikanakin tehty peltopuolella ja tehty tuolla rakennuspuolella niin kuin parannuksia. Ja se on tavallaan näin jälkikäteen, kun sitä nyt pystyy vähän ottaa etäisyyttä ja tarkastelemaan niin kuin historiana, niin kun tulee niin kuin uusia juttuja tilalle, niin nehän on hyviä paikkoja sitten sen uuden sukupolven ottaa niitä haltuun ja sisäistää paremmin. Ja sitten tietenkin sen luopujapuolen tavallaan, että mikä se heidän työn osuus on siinä tilalla, niin
totta kai heidätkin pitää asioihin sisäistää, että on sitten sitä työvoimaa, mutta tilakohtaisia juttuja, mutta meillä se on hyvin toiminut näin, että Apen ruokinnan myötä niin mä otin enemmän päävastuuta sitten ruokinnasta ja suunnittelusta, toteutuksesta ja seurannasta, ja sitten meidän Seppo on tavallaan se varamies siinä, jolla on kuitenkin se homma niin kuin hyvin näpeisä, mutta että on kuitenkin sitten sitä päävastuuta siirretty siinä vaiheessa mulle. Ja missäs ollaan sitten nyt? Nyt on mennyt parisen vuotta sitten niin kuin vaimon kanssa yrittäjinä. Meillä tosiaan vaimo on muualla töissä ja itse siinä nyt sitten päävastuullisena vetäjänä ja siinä vähän vaihtelevalla työsakilla sitä nyt pyöritellään, että on viikonlopputekijää ja nyt on kesäksi. Nyt taitaa kolmas kesä olla, kun tulee Ukrainasta siihen sitten kaveri. Viime viikolla oli ensimmäistä viikkoa lypsyä harjoittelemassa ja Seppo kanssa vielä vahvasti mukana kuvioissa. Tämmöisellä kompolla mennään tällä hetkellä. Pari pienempää kiviä kengässä vielä hiertää. No se on ehkä semmoista, mitä siinä tulee niin kuin näitä muutoksia ja tämmöisiä, niin että onko niistä kaikista jutuista, miten se elämä sitten, ei välttämättä liity niin kuin suoraan tuohon niin kuin sukupolvenvaihokseen, vaan se, että siinä kaksi sukupolvia asuu hyvinkin lähekkäin, onkohan 300-400 metriä vanhempien talo, ja se tavallaan se sitten, niin kuin, että siellä on nyt niin kuin, tilan pihalla on nyt niin kuin uusi sukupolvi, ja se, että se vanha polvi ymmärtää irtautua siitä entisestä pihapiiristä sillä lailla, että se on niin kuin kaikille ok, niin se on varmaan semmoinen, mistä pitää vielä käydä jossain vaiheessa keskusteluita. Mutta ehkä siinäkin se aika sitten tekee sen, että se hakee se toiminta omat uomansa ja pahimmat särmät siinä sitten pyöristyy. Niin kyllä tulevaisuuden suunnittelu kaipaa avoimuutta ja keskustelua sukupolvien välillä, että eilisessä puheenvuorossa on hyvin tullut, että se kannattaa hyvin ajoin aloittaa se keskustelu ja se ajatuksen työstäminen, että mitä kaikkea siinä tapahtuu ja mitä kaikkea siinä muuttuu, että kyllä liputan sen keskustelun, että sitä puhuttaisiin läpi ennen kuin käsketään Heikki ja sen jälkeenkin pyöritellään niitä vaihtoehtoja ja laitetaan niin kuin se suunnittelijakin koville, että minkälaisia eri vaihtoehtoja siinä on mahdollista toteuttaa, että tällä hetkellä aika on niin haastava, että siinä täytyy kyllä kaikki kivet kannattaa kääntää, että minkälaisella mallilla sitä voidaan suorittaa. Ja en sitä lahjaveruakaan välttämättä pelekäisi niin hirvittävästi, että jos se vain on niin kuin vanhojen lainojen ja luopujien puolesta mahdollista. Ja siihen tavallaan niin kuin ehkä tämmöisenä loppuyhteenvetona se, että se ei kuitenkaan niin kuin luopujalle saisi olla mikään semmoinen niin kuin tilinpäätöksen hetki, että sen yritystoiminnan ennen sitä sukupolvenvaihosta, niin sen on tarkoitus tehdä sille yrittäjälle sitä varallisuutta ja sitä eläkevaraa, että se ei tapahdu siinä niin kuin sukupolvenvaihoshetkellä se hirvittävän tilin tekeminen, että asetetaan sitten se jatkaja hankalaan tilanteeseen. Ja jatkajan pitää olla aiosti kiinnostunut siitä hommasta. Se ei saa olla, jos se yhtään tuntuu siltä, että se niinku, no totta kai se saa mietityttää, mutta siihen pitää olla niinku innostusta ja kiinnostusta ja ehkä pienenä rohkaisuna tuleville jatkajille, että ei tätä hommaa niinku yhden tai kahden vuoden hintasuhteiden takia kannata niinku säikähtää, että tämä ei ole
sprinttimatka hiihossa, tämä on 50 perinteinen, että tota räntäkelissä, työmiehen kelissä, niin tota se kannattaa pitää, että ei pikavoittoja ei ole luvassa, vaan tota kovalla tekemisellä niin saa kyllä hyviä tuloksia aikaiseksi, ja näin niin kuin, täällä on varmasti monen alan viljelijöitä, mutta että kyllä itsellä on niin kova palo, ja tuossa yhden kollegan kanssa viime viikolla soiteltiin, että ainakin näin niin kuin maijon tuottajasta vieläkin tuntuu, että mulla on niin kuin maailman paras ammatti, että tota, se on niin laaja kirjo, mitä tässä pitää hallita, että se kyllä palakihtee sitten ne onnistumiset. Siinä on hieno lehmä Kanadasta, missä olen 2010 harjoittelussa. Onko kysyttävää? Jos oltaisiin maailmalla, niin tuo sun viime loppukaneetti, niin siihen pitäisi huutaa täältä koko yleisöltä bravo. Koska näinhän kiitos, se on. Kiitos. Meillä on yksi maailman parhaista ammateista, mitä voi harjoittaa, ja tähän on uskominen. Näin on. Joka päivästä saa nauttia. Kiitoksia Ville erittäin hyvästä esitelmästä ja rohkaisemasta molempiin suuntiin sekä lukuille että jatkajille. Valoa näkyy. Kyllä. Kiitos. Ei saa, me tavoitetaan siellä hyvin.